siinä. Ja... Mutta se tietä tänne päin. Tullaan tänne päin. Mennäänkö nyt pois sitä kautta? Joo. Okei. Ota entereittiä. Joo. Täällä asti on eikä yksikään enkelin. Mä oon kyllä oikein yrittänyt hartaasti ottaa. Joo. No ei, kun silleen vaan se tulee nätisti, niin turhaa sillä polttoaine. Siinä alkaa tottumaan taas, niin se rupee kulkea. Tää on vähän huonossa kunnossa, siinä on niin paljon astuvia tullut tuolla, kun on vähän reikiä, nyt täällä on vähän tarkkana, ettei tökkää jalkansa itse. Meikäläinen, kun mä enää oikein näe mitään korkeuseroja tuolla, niin on vähän hankala. Tuon pitäisi osata tämmöset liitin lasit, missä on oikein värinen värin. Eikä siinä vielä kaikki. Ei. Siinä on vielä magneetilla toinen. Joo, saa aurinkolaiset magneetilla päälle. 200 euroa. Tuplalinssi. Jumalauta. Mä ostin sit turhaan ne Oakleyn lasit, kun ne maksoi saatana 160. Juha luuli, että nää oli 129. Ois maksanut vaan. Ois myynyt 100 kun kerran on hikoitu, ne antaa mennä. Eiköhän mennä. Onko Eino käynyt ajeella? Kyllä mä olin kipeänä tuossa vähän aikaa. Muuten kyllä yritin. Jätin vasta eilen siitä, niin mä tuun sinne häntäpäähän katsomaan. Niin ne möydät ajat. Siihen tielle asti mennään ja sitten kun ollaan kasassa, niin jatketaan samaan.